Mun henkilökohtaisen tutkimuksen tulos oli tavallaan itselle yllättävää, että sieltä löytyi semmoisia pieniä asioita, mitä mä en ole ikinä huomannut ehkä itse arjessa. Että se ehkä herätti semmoisia pieniä ajatuksia siitä, että voisiko sitä näköä optimoida vielä lisää ja että onko se joku semmoinen asia, mitä pitää ehkä miettiä tulevaisuudessa. No niin, terve. Mä oon Timo Koljonen, optikko, ja sä oot tullut näöntutkimukseen. Mun nimi on Joel Lentonen, netissä toimin nimellä Jelo ja mä pelaan ja striimaan CS. Mun aiempi joukkue on ollut Conquer, Jano, Havu ja nyt tällä hetkellä mä pelaan Ronsissa. Mä aloitin pelaa CS silleen, että mä pelasin aluksi Xboxilla ja sit mun pelikaverit sieltä sit vaihto PC:n puolelle ja sit mä seurasin niitä sinne mukaan ja sit aloitti pelaa CS niin sit mä aloin pelaa heidän kanssa sitä ja sit pikkuhiljaa soluttaudun tavallaan tuohon joukkueen hommaan myös mukaan. Elmeri Lind ja pelinimellä tunnettu Ykiksenä ja olen ammattipelaaja ja pelaan CS. Aiemmin olen pelannut muun muassa Visussa, Enhancerissa, Heimossa, Omapelissä ja Skinvaultissa ja nykyään pelaan Ronsissa. Mua motivoi kilpailu ehkä eniten mun kilpailu vietti, että mä pelasin jalkapalloakin yli 11 vuotta junnuna ja se tavallaan siirtyi sieltä pelikentältä toiselle pelikentälle. Et kyllä se on semmoinen yleinen, että voi voittaa toisen ja silleen strategisesti myös olla silleen tavallaan toisia edellä. Mun nimi on Timo Koljonen ja ammatti on optikko. Historia menee varmaan tonne johonkin 15 vuoden päähän ainakin. Rupesin työskentelemään ensin ampumaurheilijoiden kanssa ja aikani sitten heidän kanssa töitä tehtyä, niin oivalsin, että siellä oli paljon samanlaisia asioita, mitä monessa muussakin urheilulajissa on näkemisen kannalta haasteita ja siitä sitten heräsi ajatus lähteä levittämään sitä sieltä saatua oppia sitten muihinkin urheilulajeihin ja tällä tiellä ollaan. Mä en kyllä ennen ole ajatellut, että miten mun näkö voisi vaikuttaa oikeastaan mun pelisuoritukseen. Et yleensä kun mulla ei ollut silleen fiilistä, että näissä olisi joku ongelma, niin ei ole tullut mieleen. En ole kyllä itse ajatellut sitä aiemmin, millä tavalla näkö vaikuttaa pelaamiseen, mutta kun käytiin tuolla urheilijan tutkimuksessa, niin sen jälkeen kyllä olen miettinyt, että se voi vaikuttaa aika suurestikin siihen, että miten suoriutuu. No siellä ihan erityisesti voidaan monesti auttaa, toki vähän silmän virheestä riippuen, mutta voidaan auttaa silmien toimimista yhdessä, joka on hyvin tärkeää. Siinä monessa urheilulajissa on paljon nopeita katseen liikkeitä ja pelin kestot hyvin pitkäkestoisia ja erilaiset silmien rasittumiset on helposti sitten käsillä ja kun sieltä sitten korjataan mahdollisia piileviäkin virheitä sitten liittyen silmien yhteistoimintaan, niin sillä ihan erityisesti saadaan autettua pelaajaa. Toki sitten lisäksi, jos on korjaamattomia erilaisia taittovirheitä, mitä on nämä optikoiden plussat ja miinukset ja hajataitot siellä reseptissä, niin toki niidenkin korjaamisella on sitten iso merkitys, jos semmoisia sieltä sitten löytyy. Näköaistimus ylipäätään on hyvin tärkeä niin kuin kaiken urheilusuorituksen tekemisen taustalla, että ensin tapahtuu näköaistimus ja sen perusteella tehdään sitten suoritus ja sitä kautta se on yhteydessä sitten myöskin reaktioaikaan, että kun näkeminen on helppoa ja terävää ja vaivatonta, niin reaktioajatkin lyhenee. Näkö on erittäin kriittinen tarkan suorituksen kannalta. Jos meillä ei ole tarkkaa näköhavaintoa, niin ei pystytä tekemään myöskään tarkkaa suoritusta. Siihen se vaikuttaa hyvin oleellisesti tai oikeammin sanottuna ehkä näkemisen korjaavat ratkaisut vaikuttaa siihen, että kun näkö on oikealla tavalla korjattu, niin silloin silmät jaksaa huomattavasti pidempiä pelisessioita. Tavoitteellisesti olen pelannut CS noin 8 vuotta. Mä pelaan, koska mä tykkään siitä pelistä ja mä tykkään kilpailla. Kilpailemaan motivoi se, että pääsee pelaamaan parempia vastustajia vastaan ja haastaa itteensä ja katsoo, kuinka pitkälle taidot riittää. Tavoitteena meidän joukkueella on varmaan muutamakin ja sitten ehkä isoimpana sille, että noustaan ensinnäkin Suomessa eteenpäin, että pystytään taistelemaan Suomen tittelistä tavallaan, mutta sitten myös sen lisäksi, että me päästäisiin ulkomaalaisiin turnauksiin mukaan. Sitä kautta saadaan kokemusta ja hyviä voittoja ja ranking-pisteitä. Me ei keskitytä siihen, että oltaisiin Suomessa parhaita, vaan että pärjättäisiin maailmalla. 1 vastaan 4 ja tuplasotti siitä 1 vastaan 2 ja mikä toi Kun ollaan huippu-urheilussa ja huippusuorituksen äärellä, niin silloin hyvinkin pienillä asioilla voi olla ihan ratkaiseva merkitys. Monesti
kun huipulla ollaan, niin puhutaan tosi pienistä nyansseista, jotka ratkaisee sitten lopulta sen, että kelle se voitto tulee kotiin, niin silloin siellä hyvinkin pienillä korjauksilla on merkitystä. Joskus pelaaja voi huomata tämmöiset ongelmat itsekin, mutta kovin tyypillistä on se, että niitä ei itse huomaa. Ihminen aika helposti turtuu erilaisiin näkemisen ongelmiin, ja kun ne tapahtuu ja tulee tai ilmenee pikkuhiljaa vuosien varrella, niin niihin turtuu niin, että ei edes ihminen ymmärrä paremmasta, ja sitä kautta voi hyvinkin olla niin, että on täysin tiedostamattomia asioita. Ennen tätä tutkimusta niin mä en ollut ennen käynyt missään silmätutkimuksessa. En ole itse käynyt aiemmin näin tutkimuksessa, että oli ihan ensimmäinen kerta. Mun kokemus urheilijan näin tutkimuksesta oli todella positiivinen ja tavallaan ehkä huomasi silleen, että on myös asioita, mitä ei välttämättä itse pysty sillä omassa arjessa välttämättä edes tajumaan, niin se on tosi silleen mielenkiintoista tehdä sellaisia asioita, mitä sitten tavallaan syvemmällä voi olla. Urheilijan näin tutkimus oli mielenkiintoinen kokemus, koska siinä oli ensinnäkin aika paljon kaikkia erilaisia juttuja, mitä mä ajattelin, että ei todellakaan ole. Ja pääsi kuulemaan semmoista tietoa omasta näystä, mistä ei ollut mitään hajua aiemmin. Ja mielenkiinnolla otan sitä, kun lasit tulee, että miten se vaikuttaa mun pelaamiseen. Parhaan avun tällaisiin näkemisen ongelmiin saa meiltä silmäasemalta urheilunäkemiseen koulutetuilta optikoilta, joita löytyy nyt noin 30 paikkakunnalla ympäri Suomea. Hyvä syklitutkia urheilijan näkemistä, oli sitten e-urheilija tai muu urheilija kyseessä, niin on 2 vuoden välein on hyvä suositus. Ja tarvittaessa sitten tästä saa poikkeavia suosituksia sitten näin tutkimuksen yhteydessä, jos optikko huomaa sitten siinä näkemisessä jotain poikkeuksellista kehitystä. Mulla on kokemusta e-urheilun suorituksen paranemisesta erityisesti Roundsin pelaajien kanssa, ja siellä ollaan saatu ihan, sanoisiko oikeinkin hyviä tuloksia, ihan numeraalista mitattavaa dataa, ja ollaan saatu pelituloksia paranemaan. Silmien kuormitus voi vaikuttaa pelitulokseen jo ennen kuin pelaaja itse edes huomaa silmien väsyvän, koska se väsyminenkin on semmoinen pikkuhiljaa alkava ilmiö, joka sieltä vähitellen hiipii päälle, ja alkuvaiheessa, jolloin vaikutuksia on jo suoritukseen, niin siitä ei välttämättä pysty havaitsemaan ja huomaamaan. Kyllä se paras neuvo on säännölliset silmien tutkimukset oikeanlaisella asiantuntijalla. E-urheilun suoritukset perustuu lähes puhtaasti tehtyyn näköhavaintoon, ja sitä varten se näkemisestä huolen pitäminen on erittäin kriittistä ja tärkeää. Nähdään urheilijan näöntutkimuksessa.